Hei! Sinä, hyvä tubettaja. Haluaisin esitellä itseni. Oon Silvennoisen Mikko ja mut on juuri valittu Tupekonin sisältöjen vastaavaksi tuottajaksi. Ja onko pikkusen täpinöissäni? Mun suosikki tubettaja on ehkä Papananaama. Hän on hyvä stand-up-koomikko ja videot on hauskoja. Esimerkiksi se improjuttu Antti Holmankaa. Mä oon kattonut sen aika, aika, monesti. Sitten mä tykkään kaikesta, mitä Lakko ja Herpa tekee yhdessä. Niiden keskinäinen kemia ja huumori on jotain ähm, niin kuin pelivideoita isompaa. Soikkuu seuraan Snapchatissa. Snapchatissa on hyviä myös äh, esimerkiksi Bile Jussi ja Kalenteri Karju. Niistä, niitä seuraan joka päivä. Ja Hermanni YouTubeissa. Hermanni sanoo aina mie, ja miekin on mie miehiä, mutta jotenkin mun mie on kadonnut täällä Helsingissä ja Hermanilla se on säilynyt. Se on hienoa, Hermanni. Ja hei, kattokaa myös Sign Girls ja viittomakielinen versio Sannin, että mitähän vittua biisistä. Ja hei, Sign Girlsit, ottakaa muhun yhteyttä tai mä otan yhteyttä teihin, koska just esimerkiksi tää voisi olla semmonen juttu, mikä toimii Tubekonin live-lavalla tosi hyvin. Ja tavallaan mun työtä on tehdä <coughs> sitä lavaa. Tubekon on mulle uutta. Mun tausta on televisiossa. on tuonut ruutuun esimerkiksi ohjelmia, kuten Suomen haussa, matkaoppaat ja vitun puhelimyyjät. Eli mä oon aika tottunut tekee taviksista tosi TV-tähtiä. Tää juttu nyt on todella erilainen ja ihanan uutta mulle, koska sinä, hyvä tubettaja, olet jo tähti. Öö, sä teet mahtavaa sisältöä, sä oot sisältöä, sulla on faneja missä mä voin, haluan ja mun pitää pystyä auttamaan, on jos sä tarvit jotain siihen, että se lava show livenä tubekonissa olisi paras mahdollinen. Eli mun duuni on tehdä Tupekonin päälavan tarinaa, käsikirjoitusta ja draamaa ja saada kaikki mehut siitä irti. Ihan kaikki tubettajat ei ikinä tule ole parhaimmillaan live-yleisön edessä. Vähän niin kuin mä en tule ikinä ole parhaimmillaan niin tässä olohuoneessa tekemässä tällaisia videoita. Mutta me voidaan yhdessä miettiä tapoja, että miten sä pysyt sänä, kun nouset sinne lavalle ja että faneilla ja yleisöllä on mahdollisimman hauskaa. Mutta Tubekon 2016 on elokuussa. Se on mahtavampi kuin koskaan. Ja tästä se meidän savotta alkaa. Kiitos.